Muutamalla sanalla tästä patsaasta. Nythän on Miinan syntymästä 149 vuotta ja seura perustettiin 52 vuotta sitten juuri sen takia, että saataisiin aikaan tämä patsas Miinan 100-vuotisjuhliin. Kotiyhdistyksen puolesta Miinalle hyvää syntymäpäivää ja teille kaikille hyvää kesää ja hieno Luovutan ruusit Helsingin Sosiaalisen naisyhdistyksen puolesta ja Helsingin naisliiton puolesta, Sosiaalisen naisliiton puolesta. Ja mä toivon, että tänä keväänä olisi Miinoja tässä hallituksessa ja tämmöisiä päätöksiä tehtävä. Hyvää syntymäpäivää Miina. Miina oli jämerä tasa-arvon puolustaja, tasa-arvon kaikilla ulottuvuuksilla, kaikkien kansalaisryhmien, mutta myöskin miesten ja naisten tasa-arvon puolustaja kaikilla areenoilla, mutta myöskin yhteiskunnallisessa päätöksenteossa, yhteiskunnallisessa valmistelussa. Ja puolesta toivotamme Miinalle oikein hyvää syntymäpäivää. Ja tänä vuonna tosiaan ehkä hivenen tavallista juhlavammin jopa tapasimme tuolla patsaalla, ja se johtuu siitä, että Miina Sillanpään säätiö viettää vuonna 2015 50-vuotisjuhlavuottaan. Eli Miina Sillanpään säätiö perustettiin vuonna 1965, kun edellisenä vuonna Helsingin taloustyöntekijän yhdistys päätti säätiöidä varansa ja perustaa Miina Sillanpään nimeä kantavan säätiön. Eli toisin sanoen me periydymme tavallaan siitä Miinan haarasta, joka teki työtä palvelijatarten eteen ja heidän hyvinvointinsa edistämiseksi. Thank you.